Toimeentulotuki on myönnetty. Siis. Oikeastaan tuo rautatieasema on aika paska rakennus. Se oli arkkitehti Saarisen tarkoituskin. Minusta rakennukset ovat mielenkiintoisia, koska ne kertovat vastasta. Voitko kuvitella? Voin, kun tunnen Karin. Kari! Kuuli Ismolta, että sä oot... HIV ei kuule lähde pelkällä mustaherukkameulla. No en mä nyt sitä tarkoittanut. Missä ne särkylääkkeet nyt on? Se monen. Hauskaa. Jahas. Sas. Me. Täytyy lälytää. Aloitapas kertomalla esitys näin aluksi. Joo, elikkä mä oon... Eiköhän tää ollut tässä. Sovi täydellisesti meidän joukkoomme.